Kiinnostava kirja. Presidentin kirous. Nyt mä tiedän mitä mä teen. Alamaiset, minä tiedän mitä me tehdään. Hieno aamu. Presidentti. Nyt pitää mennä. Tulkaa nyt. Presidentti on kutsunut. Jaa. Okei, mä päästin vihdoin tänne. Yes. Hei Mirri. Oliko pakko, Mirri? No. Nyt meidän pitää mennä ja nopeasti. Tulkaa. Onko pakko? Onneksi me ostettiin nää premium-paikat. Ei jaksais olla tossa eessä. Mirri, lopeta! Lopeta! Nukkunutti, onko sä tulossa? Onko kaikki valmiina? Joo. Hyvä. Hei, missä Froggy on? No ihan sama, ei välitä siinä. Se on varmaan sen talolla. Vai? No tietenkin se on missä muualla. Pöytä. Pöytä. Nyt voi tulla. Okei, hyvä. Heippa kaikki! Minä, Mr. Labs, teidän uusi presidentti, aion tehdä tästä maasta ja alamaailmasta paljon paremman. Minä aion parantaa tätä maata. Kiitos kuin teit. Nyt. Okei. Oh no. Hei kala! Meidän pitää mennä. Miksi? Presidentin kirous, tuu nyt. Mirri, tuu. Nonni, hyvästä maailmaa. Jes, se toimi. Oli hyvä idea lähteä. No mitäs mä sanoin? Nyt mennään. Mitä kaikille on tapahtunut? Hei, mitä ihmettä täällä tapahtuu? Hei, sinä! Tämä maailma ei enää tarvitse minua. Minä tuhoan sen. Ja olet ainut, kuka saa jäädä tänne, koska otit minut pois sieltä kauheasta paikasta. Minä tuhoan tämän maailman, sinä ei ole enää tarkoitus tänään. Ei. Kyllä, sinulla ei ole sanomalta. Ei, mut miksi? Minä vaan selvität nyt. Mitä mä oon tehnyt? No toivottavasti ei tarvitse tapella Frogia vastaan. Kato, no se on nukkumassa.
No viedään tää Pamalle, niin toivottavasti se on iloinen eikä tapa mua. Pamalla sain tän. Se on seuraava hyppysessä. Miksi kaikki on tuolla maassa noin? Niitä hyppysoidaan. Tää sammakko on seuraava. Ehkä hyvällä tuurilla sammakko voidaan pelastaa.